Miksi? Olen koiranainen, syntynyt pedoksi. Syntynyt juoksemaan peuranäännyksiin. Wah, wah. Wah, wah. Wah, wah. Asun betonisessa kerrostalossa. Teen töitä, joita kukaan vaan vois tehdä. Teen töitä, joita saan. Unissa telmin kissojen kanssa. Ihmisten kanssa on vaikeempaa. Ihailen ja seuraan niitä, mutta en opi, kun ne opettaa. Tahtaan ja toita kiinsaen. Koiranainen, koiranainen. Uuden maistan, haistan kaiken. Koiranainen, koiranainen. Mutta ympyröihin pääsen en. Olen aseeton ja ulkopuolinen. Wow, wow. Wow, wow. Mun sydän hakkaa hermostuneesti, korvia painaa ihmismaski. Syvällä alla on musta aukko, joka imee kasvoilta hymyn.